tässä on Lego Botanical Garden. Ja tää on ehkä yksi isommista seteistä, mitä olen ikinä ostanut. Ja tässä videossa me rakennetaan se ja mennään käymään itse myös siinä kylässä. Edes yli 300 euron hinta ei kirpassu, tai kirpas se vähän, mutta meni ostoskoriin silti. No niin, katsotaan sitten mitä tätä paketista löytyy. Hetkinen, eipäs avata tätä ihan vielä. Hoidetaan sitä ennen muutama juttu. Ensinnäkin, Legolla on tapana tehdä gift with purchaseja, eli siis lahjoja ostosten yhteydessä, kun on ostanut tietyllä summalla jotain tai tietyn setin. Ja kun mä tilasin tän setin, tän Botanical Gardenin marraskuussa 2024, niin mä onnistuin saamaan 2 tällaista settiä. Enää piti miettiä, kumpi näistä seteistä rakennetaan ekana. No, mä ajattelin heittää kolikkoa. Ai niin, hetkinen. Tää setti maksoi niin paljon, että kaikki rahat on tainnut mennä siihen. No, rakennetaan sitten kolikko. Tässä mun hieno euron kolikko. Kruunaan toi kirjahylly Klaava on sisäänkäynti. Näköjään tuli sisäänkäynti. Eka näistä seteistä oli tosiaan tää sisäänkäynti. Tää oli kiva tämmönen perus pikku lisä tähän Botanical Gardeniin. Tää siis tuli vaan tän setin kanssa, kun tilasi silloin marraskuun alussa ennakkotilauksella. Ja tää on ihan kiva, ei tässä muuta. Toinen näistä gifted purchasesta oli Books Are My Passion, Lego Ideasilta, eli se oli siis suunnitellut joku fani, joka oli mun mielestä aika siistiä. Lego Ideas järjestää tällaisia kilpailuja välillä. Mutta tää on ihan hieno setti, tosi hieno mun mielestä, vaikka tää takaisin nyt onkin vähän tommonen rosoinen, mutta kyllä tää niinku display-setistä käy ja kyllä mä mielelläni laitan sen johonkin näkyville. No niin, nyt kun saatiin nämä lahjat ostosten yhteydessä pois tieltä, niin nyt on sitten aika siirtyä siihen osioon, mitä kaikki on odottanut, eli itse tähän settiin. Ja aika hienosti se rakentuu tuossa itsekseen, varsinkin kun tässä varmaan 6 kuvaa, mitä mä oon ottanut. Pakko kyllä sanoa, että tosi hieno setti kerta kaikkiaan. Tässä on klippi siitä, missä mä laitan kaikki nämä setin 12 minifiguuria oikeille paikoille. Itse asiassa toi vaikutti mun mielestä niin hienolta, että mäkin halusin mennä sinne. Mut ehkä se on vähän liian pieni mulle, koska mä oon kuitenkin tämmönen ihmisen kokoinen ja ne on suunniteltu niinku Lego minifigureille. No, mä tein mitä parhaaksi taidoin, eli lähdin Helsinkiin. Mä menin siis Helsingin kasvitieteelliseen puutarhaan Kaisaniemessä. Tää ulkopuutarhakin oli tosi hieno, ja tämähän on siis ilmainen, että tänne ei tarvi mitään pääsylippua. Mutta nyt on aika mennä sisälle taloon. Tänne puutarhaan tosiaan mentiin täältä toiselta puolelta, ja lipumunin jälkeen oli tämmönen hieno kartta. Mut eiköhän mennä tutustumaan paikkoihin. Tää puutarha oli ihan mahtava paikka. Tuntui ihan melkein, että olisi ollut jossain sademetsässä tai jossain vieraassa maassa. Tää oli niin iso ja hieno. Kaisaniemessä oli monta samaa kasvia, mitä tässä Lego-setissä. Joten mä ajattelin, että olisi siistiä, jos me näytettäisiin nämä vieretysten oikea ja Lego-versio näistä kasveista. Ootteko te valmiit? Tästä se lähtee. Ekana meillä löytyy ihan tavallinen kahvipapu. Sitten tämmönen taatelipuu, joka oli vähän pienempi kuin tuossa Lego-setissä. Sitten aloe vera, joka näkyy Lego-setissä tuossa takana. Sitten kolibrikukka, joka ei valitettavasti kukkinut. Legolla on tässä muuten oma settikin. Sitten eukalyptus, joka oli tosi pieni täällä oikeassa elämässä. Sitten oli sokeriruoko tällaisessa hienossa huoneessa. Sitten oli flamingon kukka, en edes tiennyt, että oli sama, mutta googlasin. Ja lopulta vielä kaktuksia tosi paljon. Noiden kasvien lisäksi siellä oli myös kierreportaat, jotka näytti ihan samanlaiselta kuin tuossa Lego-setissä. Harmi, että tonne parvekkeelle ei päässyt. Ja kaikkein parasta oli, että kuten tuossa setissä, myös täällä oli elävä lintu sisällä. Kaiken tämän lisäksi siellä Kaisaniemessä oli tosi paljon muitakin hienoja kasveja. Mä ihan hämmästyin siitä, että kuinka samanlainen tää Lego-setti ja tää puutarha oli. Ihan niinku melkein ne olisi kopioinut toinen toistaan. Ehkä Lego otti mallia tästä, kuka tietää. Tai sitten kaikki kasvitieteelliset puutarhat on ympäri maailmaa vaan niin samanlaisia.
Mutta nyt on tullut aika toivottaa tervetulleeksi kasvitieteellisen puutarhan väki Lego Cityin. Tää on siis mun Lego City, ja jotenkin sinne pitäisi mahtua nää 2 baseplatea. Ja mulla on oikein hieno piirretty suunnitelma, että minne se tulee. Eli toi on se paikka, mihin toi Botanical Garden pitäisi tulla, joten tän Inigo-linnan pitää siirtyä tonne. Sehän tarkoittaa sitä, että valitettavasti nämä 2 baseplatea lähtee pois. Ja tässä näette 5 minuuttia työtä tiivistettynä noin 10 sekuntiin. Nämä baseplate otetaan tästä pois. Ja sitten toi Ninjago City Gardens laitetaan takaisin. Kaikki hilpehöörit siihen vielä. Sitten toi hautausmaa ja sitten toi Botanical Garden. Tän kaiken säädön jälkeen näyttää kuitenkin siltä, että tää ei ollut kovin hyvä paikka, vai mitä? No, mä järjestelin vähän asioita uudelleen ja tää näyttää paljon paremmalta. Nyt meidän täytyy vaan liittää tää Giffit Purchase jotenkin tähän. Ja siinä auttaa nää. Ja tähän tarkoitti tietenkin sitä, että noi kaikki siirrettäisiin tältä aluslevyltä tohon baseplateille suoraan. Ja pari palaa joutui käyttää omasta kokoelmasta, mutta muuten se menee aika hyvin tohon. Ja nyt ei muuta kuin kamerastandi pois ja aika hienoltahan se näyttää. Mä oon iloinen, että tää löysi paikkaansa tässä Botanical Gardenin vieressä. Mun kaupunki oli kuitenkin tosi likainen ja kaikki paikat oli ihan levällään. Joten eiköhän kohdata asia näin. No niin, nyt kaikki on taas ihan cleania. Ja voidaan ottaa tuon alueen työstäminen. Ja niinhän siinä sitten kävi, että tässä oli tämmönen hieno puisto. Mä onnistun tässä mun mielestä aika hyvin. Tossa on toi Giffit Purchase ja sitten Mandalorianin patsas. Tässä on puolestaan Giffit Purchase, joka tuli tässä videossa, joten kannattaa käydä kattoo, jos et oo sitä vielä käynyt. Tämän puiston vieressä on tämmönen matkamuistokoju, joka myy kaikkea krääsää. Ja joo, kyllä tää puisto on mun mielestä ihan superhieno. Ja sointuu hyvin tähän alkuperäiseen puistoon. Te varmaan mietitte, että mitä nää on. No, syyhän siihen löytyy mun seuraavalta videolta, joka tulee toivottavasti nopeammin kuin puolen vuoden sisään. Eli eikä mulla muuta. Jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä jatkossa tällaista sisältöä, ja sehän tulee ainakin toi 1 video. Eikä siinä. Moikka!